Tää video aloitus ei ole paska, koska mä teen tän nopeasti. Mä oon myössä, niinku aina. Ja tää video on siis niinku mun viikonlopusta vähän mitä mä oon duunaillut. Ja mä kuvaan tätä nyt perjantaina, mut niinku laitan tähän kaikki yhteen mitä mä oon tehnyt. Ja tosiaan my dayta tästä ei tuu sen takia, koska en tiedä teinkö yhden päivän aikana tarpeeksi kiinnostavia juttuja. Et, niinku laitan kaikki yhteen ja kattoo minkälaista tulee. Mut tosiaan kuvaan katolla, koska täällä oli hyvä valo. Mutta ja yksi syistä, minkä takia mä kuvaan tätä, on myös se, että mä ostin uuden kameran, jolla mä nyt kuvaan. Ja tää on Lumixin Panasonic Lumix G7 ja en oikeesti tiedä paljon kameroista, en oo kuvaajatyyppiä, mutta hyviä arvosteluja oli saanut alle tonnin kamerasta. Ja ainakin tähän mennessä näitä muutamia klippejä, mitä on kuvannut, niin on ollut ihan jees. Mä en kyllä ikinä enää kuvaa ennen kuin mä oon lähdössä, kun mä oon vittu aina myössä. Siellä joo. Tää on siis tää on mun arkeet, jos te haluatte tämmöstä nähdä. Niin. Joo, siis kaveri piti olla puolelta hakea töihin ja kello on nyt 3:02 ehkä. Onneksi asuisin tän naapuris, mut joo tuosta noin ja sitten unohdin kumminkin jotain. No, ei voi mitään. Noin ja mä ovesta ulos. Sanoin vielä, että mulla ei oo autoa vai meni. Oli nyt täällä. Et jos vihaat Citroenia, niin voit mennä heti helvettiin. Jes, mutta tää oli aikamoinen reissu. Mä oon myöhässä taas. Ja mä olin varma, että sä et tuu. Mä olin just mä mietin päässeen murhasuunnitelmaa. Mä ajattelin, että mä eka kun muiskaan sulla. Ai mitä teet? Mitä teet? Muiskaan sun kivekset piikkinuijalla. Okei. Teet sä YouTubeen jotain videota? En. Onks sulla kanava? Ei. Joo. Mä olen mennä syömään, mistä mä sanoin aikaisemmin. Ja tässä on yksi niistä vittu sä kuvat kyllä vinoa. Mä kuvaan ihan suoraan. Mä kuvaan silleen, että näkyy tuolta tausta tuolta kaavista. Okei. Sitten tässä on se yksi jätkistä, se yksi vammonen, jonka kanssa me mennään taimaan se, että en tiedä mitä siitäkin tulee, mutta ja tosiaan mä kerron siis aikaisemmin, että mä en oikein tiedä mikä video tästä tulee, mutta mä kuvasin, puhuin tossa aikaisemmin ja kuvasin jotain, mä testasin kameraa ja Nämä mieltä. Joo, niin tää olisi vähän niinku my day, mut silleen niinku viikonlopussa. Mutta en mä tiedä, teekö mä tänään mitään ihmeellistä. Semmoista vlogia. Joo. Niin sä näytit niin swagältä, jos sulla oli niinku kaikki on fleek, niin kaikki on fleek. Niin käykö, että nyt nopeasti mä teen semmosen jutun tähän videoon, että kun mä napsataan sormiin, niin sit tää menee kaikki takaisin, ja sit mä kuvaan susta semmosen niinku ihan 5-10 sekuntisen editin, missä sä esittelet sun vaatteet ja siihen tulee joku siisti biisi, käykö? Tulis videosta tosi hyvä. Niin, siis ihan minkälaiset vaatteet? Ei vaan semmonen mallivideo vähän niinku. Niin, se on nopea. Pyörähät vähän noita persettä sinne nosta takkia. Okay. Niin, no niin, joo, hyvä. Yeah. I'm the fucking Fresh Prince. Think my name is Ill Smith. I got hoes from everywhere. That's just how the kid live. Joonas. Miten pehmeät huulet. Voisi varmaan syyä eikä kuvata vaan ruokaa. Joo, niin. Me ollaan lähdössä mäkkäriin. Ja tässä vaiheessa varmaan hyvä siis sanoa, eli siis mä en kuvannut tossa välissä, kun me oltiin kebulla ja oltiin menossa mäkkäriin oikein mitään. Että mä saatan vaikuttaa läskitä, mutta tää on vaan nyt niinku just tänään, että en mä oikeesti syö niinku kauheasti ulkona. This is gonna be 24 hours of dabbing. Näppäsit sä taas? Ei saa. Nyt on tämmönen vlogituokio taas täällä. Ja mä oon vieraileva tähti Santerin YouTube-videolla. Kiitos ja näkemiin.
Toi oli sua hauska juttu. Moikka. Saat kyllä aloittaa vähän sitä penkkiä. No mitä äijät? Rapula. Jaa, tästä tuli semmonen Eilisen selitys jäi vähän vähemmälle, koska ei tehty mitään ihmeellistä siinä lopussa. Nyt on kumminkin lauantai, kello on 12, me ollaan lähes lentämään. Me ollaan siellä vähän ajan päästä ja katsotaan siellä sitten, että mitä tehdään. Kerros mielipide. Sitten mä lentään 5/5. Hei Pinja. No. Sä et ole käynyt ennen lentää, niin mitkä on fiilikset? Vähän pelottaa. Vähän. Mutta ei paljon. Sitten vielä ennen kuin lähdetään lentoon, semmonen piti sanoa, että mä aion tänään viikset. Potential that torments an angel. No hei, mitkä on fiilikset nyt lentämisen jälkeen? Ihan jees, mä en kuule mitään. Miksi sä puhut tuolla murteella? Mä tiedän, se tulee vaan automaattisesti. Joo, mä en tiedä huomasitko mä näytin sitä videoa, mitä mä olin jo tehnyt. Joo. Mä puhuin siinä 2 murretta. Vahingossa Turkua ja sitten Savoa. En tiedä miksi mä puhuin niinku molempia sekaisin. Oltiin just lentämässä, meidän lentäjä on tuolla pakkaamassa tavaroita kasaan ja GoProlla kuvattiin, saatiin vissiin ihan hyvää matskua. 2 GoProta oli tää mun kamera. Oli niinku todella nättisää. Ihan niinku uskomaton, niinku varmaan näittekin. Aikaisemmin on ollut lentämässä, silloin on ollut eri koneessa, on tärissy vähän enemmän. Niin nyt sai niinku yllättävän hyvää kuvaa ja oli niinku tosi siisti kokemus. Varmaan Pinjallekin, kun ei lentänyt aikaisemmin. Me nyt ollaan Pekeen kanssa lennetty muutamaan otteeseen, mutta tää oli niinku ehdottomasti paras. Ei mitään läppää. No niin hei. Mä äsken kuvasin Lasse, mä puhuin tossa, niin nyt meidän lentäjä saapui paikalle, niin mitä sä oot mieltä tosta lennosta? Joo, oli ihan hyvä. Oli vähän etelästä tuulta ja pysyttiin aika hyvin suunnitelmassa. Ja tosi tasainen lento oli. Kyllä 4 minuuttia, käytiin Kärkisten sillalla ja sitten tultiin Vaajakosken ja Laukaan kautta kotiin ja sää oli mitä parhain. Niin oli kyllä. Kyllä. Tässä vielä paperityöt ja ei siinä. Huomenna uudestaan. Niin, nyt tulee vähän päivitystä. Me ollaan nyt lähes porukalla. Me mennään syömään tohon Džingis Khaniin keskustaan kiinalaiseen. Eikö se oo kiinalainen? On, joo. Suomalainenhan se on Suomessa. Nyt tähän semmoista nauru. Sen jälkeen en tiedä mitä tehdään, mutta toivottavasti jotain kiinnostavaa, mutta nähdään siellä. No niin, tuossa näette, mitä mä teen nyt tänä viikonloppuna. Mä oon vasta aloittamassa tämän tyylisiä videoita. Mun mielestä tästä tuli ihan ok. Ja jos tykkäsit ja jaksot kattavasti tähän asti, niin tykkää, tilaa, kommentoi sun muuta. Ja me nähdään seuraavassa videossa, eli mahdollisimman nopeasti. Morjes!